Isokummulla jo toivotin kaikki tervetulleeksi, mutta osa porukasta ei mielestäni ollut siellä, niin tervetuloa vielä uudestaan. Täällä Jokijärvellä ohjelmassa on tervehdyspuhe, jonka tulee minun jälkeeni kunnanjohtaja Jukka Mikkonen pitämään. Sen jälkeen on yhteislaulu, ja ne yhteislaulun sanat löytyvät täältä tämän ohjelmavihkosen sisältä. Eli ensimmäisenä on tämä taivas, tämä maa. Tämän jälkeen tulee Säde Kangasniemen esitelmä Taivalkosken kenttäradasta. Ja sitten Jokijärven kyläseura musiikkiesityksellä Raatteentie ja Isänmaa. Meillä on täällä myös Hyrynsalmelta vierailta. He haluavat omalta osaltaan kertoa heidän osansa tilaisuuteen historiasta ja muutenkin mietteitä, aatoksia kenttäradasta. Lopuksi vielä on Jokijärven kyläseuran musiikkiesitys, Jokijärven valssi ja sitten yhteislaulu Veteraanin iltahuuto. Olette kaikki hyvin tervetulleita tänne ja tosiaan tämä tilaisuus on järjestetty yhteistyössä kunnan kulttuuripalveluiden ja Jokijärven kyläseuran kanssa. Ja mielestäni on hyvä, että tulee tällaisia ideoita aina näiltä kyläseuroilta ja muilta toimijoilta meille kulttuuritoimellekin, että järjestetään sitten erilaisia tilaisuuksia etenkin tällä lailla paikallishistoriaa huomioiden. Tervetuloa ja ole hyvä, Jukka Mikkonen. Arvoisat juhlavieraat, tässä ohjelmassa näkyy olevan monelta kantilta tätä historiaa, ja enkä minäkään sitä ihan kokonaan unohtanut tästä tervehdyssanoista. Olemme kokoontuneet tänne Taivalkosken Jokijärvellä muistamaan 70 vuotta sitten Isokumpuun saakka yltänyttä kenttärataa, niin kutsuttua kuolemanrataa. Kenttärata on sotilaskäyttöön rakennettu, useimmiten väliaikainen, kevytrakenteinen ja kapearaiteinen rautatie. Kenttäradan tarkoituksena on helpottaa sotahuollon kuljetuksia muun muassa rataverkon ja rintaman välillä. Hyrynsalmen Kuusamon kenttärata oli Natsi-Saksan vuosina 1942-1944 rakennuttama 178 kilometrin mittainen kenttärata. Rata alkoi keskeneräisen Taivalkosken Ämmänsaaren radan päätteenä sillä hetkellä olleelta Hyrynsalmen rautatieasemalta ja jatkui lähelle Kuusamon nykyistä keskustaa. Vuonna 1944 avatun radan rakensivat saksalaiset sota- ja työvangit sekä venäläiset sotavangit, ja se räjäytettiin saksalaisten toimesta vielä samana vuonna. Hyrynsalmen Kuusamon kenttärata oli kapearaiteinen 750 mm raideleveydelle rakennettu rata. Hyrynsalmen Kuusamon kenttärata oli Suomen pisin kenttärata sekä Suomen pisin koskaan rakennettu kapearaiteinen rata. Radan kalusto luovutettiin Neuvostoliitolle rauhansopimuksen mukaan Suomeen jääneenä saksalaisen omaisuutena. Saksalaisella perusteollisuudella tehdyn miinoituksen takia kiskotuksen purkaminen osoittautui niin hitaaksi, että saataviaan kiirehtineelle Neuvostoliitolle luovutettiin raskaampaa 30 kilon kiskomateriaalia noin 70 kilometrin matkalta sekä suoraan pystymetsästä tätä kiskotusmatkaa varten tehdyt kyllästämättömät ratapölkyt. Kenttäradan 15-kiloiset kiskot jäivät Suomelle. Joitakin näistä kiskoista on tiettävästi vielä jäljellä. Ratojen purkamisen jälkeen parhaista kiskoista tehtiin aitapylväitä teollisuusalueiden aitaamista varten. Purkutyössä mukana olleet paikalliset kuitenkin kätkivät muun muassa raidemateriaalia, mistä vielä 1948 luettiin käräjillä tuomioita. Radan rakentamisesta on runsaasti muistelutietoa. Ehkä tunnetuin on puolalaisen Josef Molkan kirja. Molka joutui kotimaassa Saksan miehityksen jälkeen pakkosiirrytyksi Suomeen 18-vuotiaana 1942 kenttäradan työmaille Kuusamon ja Hyrynsalmen välille. Ankarista kokemuksistaan mies ehti kirjoittaa kirjan, joka julkaistiin suomennettuna vuonna 2007 nimellä Sota minun muistoissani. Molka kuoli 30.10.1997. Kirjassa on saksalaisen Ernst Heitzelmannin ratatöistä ottamia mielenkiintoisia valokuvia. Olosuhteet olivat rakentamisaikana äärimmäisen vaikeat ja vankien kohtelu huonoa, joten työmaa muodostui satojen vankien kohtaloksi. Monien hautana on yhä ratapenkärä.
Tästä syystä rataa kutsutaan myös kuolemanradaksi. Tähän juhlavuoteen mennessä on radan vielä näkyviä paikkoja raivattu ja merkitty paremmin historiasta kiinnostuneiden tutustuttavaksi. Rataan liittyviä esineitä ja kuvia on myös kerätty runsaasti odottamaan mahdollisesti tulevaisuudessa omassa kenttäratakeskuksessa esille laitettavaksi. Näillä sanoilla lausun juhlavieraat tervetulleeksi tähän tilaisuuteen. Tervetuloa. Yleisöllä on mukana. Tämä
Ja minä osaltani kerron enemmän tästä kenttäradan Taivalkosken pätkästä. Jonkun verran valotan ensin myös historiaa, miksi kenttärata rakennettiin. Ja sitten kerron ihan Taivalkosken seisakkeista ja asemista jonkun verran. Ja sitten keskityn vielä hiukan enemmän tuohon Isokummun kohtaan. Ja kenttäratahan on Taivalkoskella noin 60 kilometriä, mihin ei ole laskettu kaikkia pistoraiteita mukaan. Mutta miten rata penkkaa? Ja tämä tapahtumaketju alkoi jo elokuussa 1940, kun Saksan joukkojen kauttakulkusopimus solmittiin Suomen kanssa, ja sitä ennen oli purettu aseiden vientikielto Saksassa. Joulukuussa 1940 tehtiin päätös operaatio Barbarossasta, johon sisältyi, että yritetään eristää Murmanskin satamakaupunki katkaisemalla Murmanin rata. Sitten oli vielä tämmöinen kuin Silberfuchs-suunnitelma, jonka tärkein tehtävä oli varmistaa pääsy Petsamon ja Jäämeren tielle, sillä Petsamon nikkeli oli erittäin tärkeä Saksalle. Siinä vaiheessa uskottiin, että nämä operaatiot päättyvät nopeasti ja joukoille varattiin tarvikkeita vain 2-3 kuukaudeksi. Kuitenkin tieyhteydet puuttu ja joukkoja oli vähän, joten operaatiota jouduttiin muuttamaan talvella 1941. Ja tuolloin syksyllä 1941 oli jo huoli kasvanut pohjoisen liikenneyhteyksistä, kun huomattiin, että huolto ei pelaa. Talviolosuhteet siis. Rautatiekuljetukset takkuili, satamat jäätyivät, silloin oli muutenkin erittäin kylmä talvi. Ja edelleen vuoden 1942 alussa huoltotilanne oli hyvin vaikea. Hyökkäys Murmanin radalle pysähtyi tundralle ja siihen asti saksalaisten huolto oli kuorma-autoilla tapahtunut Kuusamoon. Kuorma-autotilanne oli kuitenkin vaikea ja polttoainetta yritettiin säästää muutenkin. Sitä paitsi nuo Kuusamon huoltoon suuntautuneet autot olivat poissa sitten muualta, Sallan suunnan huollosta. Lisäksi keväällä 1942 tapahtunut Neuvostoliiton hyökkäys aiheutti lisää ongelmia, koska keskellä hyökkäystä seisoi autokalustoa ihan toimintakyvyttömänä. Kesällä 1942 alkoi jo tuo kenttäradan rakentaminen, vaikka virallista sopimusta ei ollut vielä allekirjoitettu. Ja virallinen sopimus allekirjoitettiin sitten vasta 3.9.1942. Hyrynsalmi-Kuusamon rata käsitti pistoraiteinen 208 kilometriä kesällä 1944. Eli kaikista Saksan armeijan valmistuneista kenttäradoista se oli noin 11%, ei mitenkään pieni osuus. Toivottavasti tästä kuvasta näkyy ihan sinne taaksekin jotain. Tässä on nämä Saksan armeijan huoltoreitit, rintaman linjat ja Hyrynsalmen Kuusamon kenttärata, miten kaikki sijoittuu ja liittyy toisiinsa. 42 ja 44. Elikkä Hyrynsalmen Kuusamon rata, minä näytän sitä. Tuolla on Hyrynsalmi, Kuusamo tuolla. Ja rata alettiin rakentaa organisaation Tottin voimin, joka on tämmöinen järjestö, joka rakennutti paljon muitakin teitä ja ratoja Euroopassa. Ja siis raskaat työt hän teki vankityövoima, mutta tämä organisaatio oli näitä päällysmiehiä. Ja nämä oli semmoisia miehiä, jotka eivät rintamalle yleensä oltu kelpuutettu, eli ikänsä tai jonkun muun
syyn puolesta. Ja tämä varsinainen työvoima oli nimenomaan nämä venäläiset vangit, sitten saksalaisten omat rangaistusvangit ja nämä niin sanotut Hilfswillige, eli oikeammin pakko-otetut, joita oli Taivalkoskella pääosin Puolasta, mutta sitten joitain muita kansallisuuksia myös joukossa. Ja pakko-otettujen olot eivät juuri eronneet vankien oloista, että vähän suuremmat liikkumisvapaudet oli. Ja tosiaan miesvoima oli tärkein työkalu. Joitain kaivinkoneita tai paineilmavasaroita oli suurimpien siltojen rakennuksessa. Ja sitten oli nämä suomalaiset alihankkijat, mitkä mainittiin jo aiemmin, eli Polar Oy työllisti suomalaisia ja sitten sahureita oli myös paikallisia sahaamassa pitkin kenttärataa puutavaraa. Ja ei tainneet nämä saksalaiset rakennuttajat ja suunnitelmien tekijät ihan tietää siltikään, mihin olivat tulossa, koska tosiaan sitä olisi pitänyt se 4 kilometriä laskettiin 3000 työmiestä kohti valmista rataa, mutta tulos oli maksimissaan noin 310 metriä päivässä nimenomaan tämän sääolosuhteiden ja ankaran talven takia. Lisäksi vankityövoima ei ole semmoista ihan täysin työkykyistä miestä, eli kun ruoka on heikkoa ja varusteet on heikot, niin ei voi jaksaa tehdä töitä niin paljon kuin pitäisi. Eli jouduttiin ihan rakentamaan uudestaan pätkiä kenttärataa, koska osa vajosi suohon tai räjäyttämään kallioita tai kiertämään niitä kallioita, kun ei onnistanut niistä mennä läpi. Ja moni uupui sinne työnsä ääreen, niin kuin tässä on monta kertaa todettu. Ja yksi hauta esimerkiksi Isonkumun lähettyvillä on tämä Hepokankaan vangin hauta, vajaa 6 kilometriä Isosta Kumusta Hepokankaalle Ijoille päin, johon voi käydä tutustumassa. Nykyään sinne on hyvin raivattu polku ja merkitty hauta. Ja Isokumpuunhan rata olisi pitänyt saada valmiiksi jo 1.10.42. Eli siinä ei kovin montaa kuukautta ollut laskettu sille. Ja liikennöinnin aloitus kuitenkin myöhästyi lähes vuodella. Syynä oli ratakiskomateriaalin ja vaihteiden hankinnan myöhästyminen. Koko Hyrynsalmen Kuusamon kenttärata vihittiin käyttöön 13.1.44 ja Isokumpuun liikennöintihän alkoi noin 70 vuotta sitten tai melkein tasaan 70 vuotta sitten, eli 30.9.43. Tässä kartasta näkyy kaikki tai koko kenttäradan seisakkeet Hyrynsalmelta Kuusamoon. Ainakin jonkun verran toivottavasti saa selvää sinne asti, ihan takariviin asti. Ja tässä on nimenomaan nämä kaikki kohtauspaikat, vaihteet merkitty. Ja Hyrynsalmelta päin, eli Suomussalmen raja yli kun tullaan, niin ensimmäinen pysähdyspaikka oli Metsäkylässä Korvuan asema. Ja siellä oli hyvin laajalle levinneet henkilöstöleirit, joka tekee siitä alueellisesti laajemman kuin Isonkumun aseman. Ja nykyäänkin mitä siellä on nähtävissä, niin ne on nimenomaan tähän leiriytymiseen liittyviä jälkiä. Ja Metsäkylässäkin oman sävynsä tuovat vankileirialueet ja Hirttomänty, joka on edelleen pystyssä. Aika kuvaavaa on, että päällystön parakit ja muut on ehkä kivijalat siellä näkyy, mutta Hirttomänty siellä sitkeästi seisoo edelleen vankileirialueen reunassa. Ja hautausmaa on myös vankien hautuumaa Metsäkylässä, josta tosin ne vainajat on aikanaan siirretty pois.
Sitten seuraava kohtauspaikka, jos näytän tästä kartasta. Tuossa on Korvuan asema Hiiren kohdalla. Sitten tuossa on seuraava tuo Yli-Outojoen, missä oli vaihde ja venäläisten vankien leiri. Vaan tuo hiiri katoaa aina tietoajan päästä. Sitten on Iijoen vaihde, missä on ollut myös silta, mutta sitä ei enää ole. Ja Autioharjun kohdalla on ollut nämä vaihteet. Ja Isokumpu on sitten seuraava Iijoen kohtauspaikan jälkeen. Eli Isosta Kummusta kerron tässä välissä vähän enemmän. Isokummun asema oli suurin tavaraliikenteen väliasema Hyrysholmen ja Kuusamon välillä. Sillä sijaitsi useita varastorakennuksia, erikseen lastausalueet pistoraiteineen ja teineen. Isokumpuhan saapui paitsi saksalaisten omia tarvikkeita, myös suomalaisliikkeiden kuljetuksia. Ja paikalliset pystyvät ostamaan sieltä esimerkiksi eläinten rehua varastoalueelta. Ja alueenahan Isokummun asema on suppeampi kuin Korvua, juuri sen takia, että siellä ei ollut mitään henkilöleirejä niin paljon. Vaikka siellä olikin vankileirit Jokijärventien molemmin puolin, mutta se oli tosiaan välietapeista tärkein. Lisäksi 3 veturitallia ja veturin korjauspaja, joihin aiemmin tutustuttiin, ketkä olivat Isossa Kummussa. Ja tehokkain veturikalusto, eli höyryveturit, keskityttiin Isoon Kumpuun, koska suurimmat nousut tällä kenttäradalla oli Taivalkosken alueella. Ja kenttäradallahan käytettiin tosiaan sekä höyryvetureita että dieselvetureita, mutta höyryveturit olivat enemmän edukseen mäkisessä maastossa ja syvässäkin lumessa. Ja höyryvetureissa oli 140 hevosvoimaa, maksiminopeus piti olla 130 kilometriä tunnissa. Dieselkalusto taas näitä 130 hevosvoiman vetureita. Ja jos kuormaa oli 140 tonnia ja nousu 10 promillea, nämä veturit pystyvät nousemaan 8 kilometriä tunnissa vauhdilla. Ja koska kenttäradan olosuhteet olivat vaikeat, niin se maksiminopeus tasaisellakin tahtoi jäädä siihen 8 kilometriin, eli vauhti ei päätä huimannut. Ja tosiaan dieselvetureita liitettiin useampikin siihen peräkkäin kompensoimaan alhaista tehoa. Ja näytän, tässä on sitten tuo Isokummun näistä paikoista kartta. Ainakin lastausalueen tiet ja rata näkyvät hyvin. Ja tuo vihreällä merkitty polku on tuolla tänne Isokummun asema-alueella tuleva, tai polkuhan on jo itse asiassa raivattu ja merkitty, että vain noita tekstillisiä opastetauvoja vielä sieltä puuttuu, ovat menossa painoon. Niin vihreällä näkyy se polku, joka kiertää tuolla asema-alueella. Ja nämä nyt ei hirveän selvästi tietenkin tuossa kartassa näy, mutta jonkun verran tuosta saa tietenkin kuvaa, että miten nämä rakennukset sijoittu ja mitä siellä oli. Tekstiselitteestä näkyy, että mitä kaikkea siellä oli tähän mennessä, kaikki mitä on tiedossa ja merkattu. Jonkun verran tästäkin kartasta vielä puuttuu tiedossa olevia, koska ne menee niin kauas sitten tuosta itse asema-alueelta, mitä ei ole, mutta saksalaistoimintaan liittyvää
jotain ihan pientä. Näihinhän voi sitten, jos haluaa joku vielä katsoa, niin voi palata tai voi näyttää myöhemmin, jos ei kerkeä katsoa kaikkea. Sitten lähdetään vielä Isosta Kumusta eteenpäin. Seuraava oli Harjajoen vaihde, jossa oli myös leiri. Eli tuossa on Harjajoki ja siellähän on nykyäänkin vankien hauta, jossa lepää 13 vainajaa, johon voi myös käydä tutustumassa, jos niin haluaa. Ja Peuralammelta tai tästä Harjajoen maastosta oli lauttayhteys Koitijärven yli. Eli sieltä meni pistorata kenttäradalta, josta kuljetettiin tavaraa sitten, ja tämä yhteys oli silloiselle Oulu-Kuusamotielle, ja näytän kartan myös siitä. Eli tuossa nyt Hiiren kohdalla on kenttärata, josta tulee tuo pisto. Ja nykyisinkin tuo on vielä tienpohja, tuo pistoraiteen pohja. Ja tosiaan hoidettiin tuonne silloiselle Oulu-Kuusamotielle kuljetuksia. Ja nykyään Harjajoen leiristä, siellä oli semmoinen pienempi venäläisiä vankeja, ainakin oli siellä leiriytyneenä, niin siellä on uuninpohjia ja muita betonisia jäänteitä. Sinne on myös tulossa kenttärata, opastettu kenttärata-polku. Sitten ollaan kohta jo Kuusamon rajalla. Eli tuolla ovat vielä Inkeen eteläinen ja Inkeen pohjoinen vaihde, kohtauspaikat. Ja tuo pohjoinenhan jää jo Kuusamon puolelle, ja sielläkin on ollut laajemminkin leiritoimintaa. Ja sitten Inkeen Sievissä oli myös näiden puolalaisten työvelvollisten leiri, johon kulki tavarakuljetuksia. Mutta nykyään Sievin leiri on tosiaan jäänyt maatalouden ja asutuksen jalkoihin. Paikallisillehan tämä Hyrysalmen Kuusamon rata, sitä ankeaa sota-aikaa sinänsä ehkä jopa piristi, että se toi kansainvälisyyttä tänne syrjäkylille. Tietenkin nämä vankileirit olivat niin lähellä paikallista ihmistä, että se ei todellakaan ollut niin mukavaa katsottavaa. Mutta sitten taas saksalaisilta pystyttiin vaihtamaan tavaraa esimerkiksi riistalinnuilla, semmoista mitä ei normaalisti sodan aikana olisi ollut tarjolla. Ja suomalaisilla alihankkijoilla oli töitä, jotka antoivat mahdollisuuden lisäansioihin. Elokuvia näytettiin veturitalleissa, viihdytyskiertueet saivat näihin myös paikalliset joskus kävivät katsomassa näitä viihdytyskiertueita. Ja jopa elinikäisiä ystävyyssuhteita syttyi niin vankien kuin joidenkin rivisotilaidenkin ja paikallisten välillä. Ja paikallisten ja saksalaisten välithän yleensä olivat hyvät, että vaikka raakuuksia nähtiin, niin kuitenkin saksalaiset sotilaat yleensä suomalaisia kohtaan käyttäytyvät hyvin korrektisti ja kohteliaasti. Sitten tietysti kun lähdettiin vetäytymään, yhtäkkiä näistä liittolaisista tulikin vihollisia. Mutta siltikin Taivalkosken kirkonkylä säästyi polttamiselta, eikä tämmöistä suurempaa tuhoa ei Taivalkoskella tapahtunut. Ja tosiaan 14.9.1944 saksalaiset aloittivat vetäytymisensä Hyrysalmelta alkaen.
tuhoten tärkeimmät rakennukset, sillat ja 90% vaihteista. Ja Isokumpua kohti räjäyttämistä jatkettiin 14-15.9. yöllä. Ja kaikki nämä kenttäradan materiaalit, kuten kiskot, määrättiin toimitettavaksi sotakorvauksena Neuvostoliittoon, koska nehän oli vieraan vallan omaisuutta. Tänä päivänä tämä historia tietysti elää täällä vielä, että on mennyt monta vuosikymmeniä siinä, että kenttärata on ollut aika lailla vaiettu ja unohdettu, varmaan myös tarkoituksella unohdettu. Mutta nykypäivälle sitä yritetään täällä säästää sen takia, että meidän lapset näkisi myös sen, että mitä sota voi olla ja mitä aiemmat sukupolvet on tehneet meidän eteen. Ja että semmoista ei enää tulisi, mitä kenttäradalla aikanaan on tapahtunut. Kiitos. Todellakin mainittakoon tähän vielä, että Säne on tehnyt tutkimusta aiheesta ihan pro-graduun asti tuolla Oulun yliopistossa. Tämä pro-gradu on luettavissa kirjastossa, mutta sitä ei saa sieltä lainaan. Eli jos aihe kiinnostaa, niin voi käydä siellä sitten lukemassa. Kiitos vielä Säteelle, että tulit tänne ja kerroit kenttäradan historiaa. Totean vielä, kuten Säde tuossa sanoikin, eli näitä kehitetään tavallaan niin tämmöisiksi kulttuurikohteiksi täällä Taivalkoskella näitä kenttäradan kohteita, eli niihin on tulossa opastekylttejä, joissa on historiaa ja tietoa kenttäradasta. Ja varmasti ensi kesänä ne ovat sitten jokaisessa paikassa paikallaan, eli kuten Säde sanoi, ne ovat tällä hetkellä vielä graafikolla ja menevät varmaan tässä kuukauden sisällä sitten painoon ja sitten ovat viimeistään, riippuen lumista, että kuinka pian lunta tulee maahan, että saadaanko niitä jo tänä vuonna sitten tuonne paikalle. Eli seuraavaksi on ohjelmassa sitten Jokijärven kyläseuran musiikkiesitys ja sen jälkeen annamme puheenvuoron Hyrynsalmen edustajille. Ja tässä olikin jo vähän puhetta, eli voisimme varmaan tältä Taivalkoskelta niin järjestää jossain vaiheessa, varmaan tuossa sitten keväällä, niin matkan tuonne Hyrynsalmellekin, että saa tutustua sitten sielläkin kenttäradan historiaan, eli seuratkaa sitten tiedotusta. Mutta en porise sen enempää, vaan annan jokijärveläiselle vuoron. Olkaa hyvä. Ilman viisulia tässä outo piipalakki. Pakkasessa uumitikan kello tuli ponnistuksen. Oli unohtunut lapaset ja sukset. Oulun oli suunniteltu suuret tulojuhlat. Ensin pitää poistaa nuo suomalaiset suhlat. Sitten päästään juhlimaan vallattua maata. Tänne orkesteri soittaa Potrostolistaana. Raatteen raja sekä puomi. Siihen oli kirjoitettu tässä alkaa Suomi. Hoitamaton tallitie ja ympärillä mettä. Tämä maa me vallataan, täällä ei asu kettä. Raatteen raja sekä puomi. Siihen oli kirjoitettu tässä alkaa Suomi. Hoitamaton tallitie ja ympärillä mettä. Tämä maa me vallataan, täällä ei asu
oli taivas. Joulukuusi mitä voi lähettäisiin kotiin. Ollaan umpilässä lisäs laulesteltu mottiin. Tuli viime raateen kielen hiljaisuus ja rauha. Huomi on taas alhaalla, ei asettina kauha. Kortti muistoja on siinä monta vuotta. Suomi on taas vapaa maa, taisteltu ei suotta. Rahteen raja sekä puomi. Siihen oli kirjoitettu, tässä alkaa Suomi. Hoitamaton tauritie ja ympärillään mettä. Tämä maa me vallataan, täällä ei asu kettä. Rahteen raja sekä puomi. Siihen oli kirjoitettu, tässä alkaa Suomi. Hoitamaton tauritie ja ympärillään mettä. Tämä maa me vallataan, täällä ei asu kettä.